Tervetuloa taas tänne Leffahuilu-podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa Michael Jacksonin elämänkertaleffa Michael, joka tuli juuri ensi-iltaan. Olen iso elämänkerta-leffojen fani, joten tämäkin totta kai kiinnosti. Varsinkin, koska Michael Jackson on niin kiinnostava persoona ja teki hiton hyvää musiikkia. Ja ohjaajana toimii Antoine Fuqua, joka on tehnyt todella monta hyvää elokuvaa. Mutta miten tämä leffa sitten toimi? Entä miten näyttelijät suoriutui? Tai miltä laulut kuulosti? Tai voinko suositella tätä? No, näihin haetaan vastausta arvostelusta. Ensin täytyy totta kai mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkua, jos tykkäät tästä. Pistä kanavatilaukseen, muistutukset kellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita. Ja kanavan tilaaminen totta kai auttaa kanavaa. Se on sinulle maksutonta, mutta erittäin tärkeää kanavan kannalta, joten kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. Sen lisäksi, jos haluat lisää auttaa kanavaa, niin Leffahuilu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet muun muassa näkee videoita ennakkoon. Siellä on tälläkin hetkellä todella monta arvostelua jo valmiina jäseniä varten. Ja muut näkevät niitä sitten hieman myöhemmin. Kanavan jäsenet saavat myös nimensä johonkin päin videoa sekä aina jakson kuvauksiin. Ja pystyt näyttämään, että sinä olet kanavan jäsen, kanavan tukija. Eli iso kiitos kaikille, jotka olette kanavan jäseniä ja tukijoita. Nyt arvostelun pariin. Elokuva alkaa The Jackson 5 veljesyhtyeen alkuajoista ja lähtee sitten kronologisesti seuraamaan Michael Jacksonin uran kehitystä, ottaen mukaan sen käännekohtia, huippuja sekä hieman surullisempiakin asioita. Michael Jackson tunnetaan popin kuninkaana ja tämä on elokuva siitä. Hänet tunnetaan myös kaikenlaisista lapsiin kohdistuvista syytöksistä, mitä tämä leffa ei käsittele. Ja moni valittikin arvosteluissa ja reaktioissa, mietteissä tästä asiasta, mutta itse olin täysin varma jo etukäteen, ettei tätä asiaa mitenkään tulla tässä käsittelemään. Olin siitä varma jo heti siinä vaiheessa, kun ilmoitettiin, että tämä leffa on tulossa. Joten en yllättynyt asiasta mitenkään. Tekijät on halunneet selvästi tehdä Michael Jacksonin kunnianosoitusleffan ja he selvästi fanittavat häntä myös itsekin. Elokuva on saanut hyviä arvosteluja, mutta siellä on tiettyjä asioita, mistä moni on hieman näreissään. Puhutaan hetken päästä niistä lisää. Mutta millainen leffa tämä oli meikäläisen mielestä? No, kun tätä elokuvaa mainostetaan sillä, että on Bohemian Rhapsody-elokuvan tuottajalta, niin se kyllä uskoo. Tämä leffa pyörii niiden suurien Michael Jackson-biisien sekä ison persoonan ympärillä, mutta välttelee niitä isoja skandaaleja ja piirtää päähahmosta todella positiivisen ja mukavan kuvan. Mutta itselle se toimi oikealla tavalla. Esimerkiksi siis iho menee täysin kananlihalle, kun kuullaan isoja hittibiisejä, kuten Thriller tai Billie Jean, Beat It tai Bad, tai kun Michael suunnittelee Thriller-albumia tai kuvaa Thriller-biisistä musiikkivideota. Ja kaikki ne musiikkiesitykset ja keikat, ne on uskomattomia ja suorastaan huikeita. Siis joo, olihan se nyt tietenkin tiedossa, mutta siis ne on toteutettu tähän leffaan myös todella hyvin ja uskollisesti. Ja Michael Jacksonin veljenpoika Jafar Jackson loistaa pääroolissa ja tekeekin debyyttiroolissaan heti elämänsä roolin näytellessään setänsä Michael Jacksonia. Kaikki ne Michael Jacksonin ilmeet ja eleet on tuotu mahtavasti ja se ääni ja äänen sävy sekä kaikki ne liikkeet, kehonkieli, unohtamatta tanssiesityksiä on tuotu todella mahtavasti esille ja nuori Jafar Jackson tekee loistavan roolin. Ja Colman Domingo tekee myös taattua laatutyötä. Näytellessään
tämän leffan pahista, Michaelin isää, Joseph Jacksonia. Ja Colman Domingo suorastaan varastaa jokaisen kohtauksen, jossa hän on mukana. Jacksonin isä, joka oli tällainen hyvin vaativa, vaati lapsiltaan paljon, perusti tämän Jackson 5-yhtyeen, toimi heidän managerinaan ja halusi jopa määräillä Michaelia, kun tämä olisi halunnut soolouraa. Myös tämän leffan ihmissuhteet tuodaan hienosti esille ja osa näytetään jopa todella ihanasti, varsinkin Michaelin ja hänen äitinsä suhde ja miten Michael piti äitiä tärkeänä ja nautti myös äitinsä seurasta aikuisena. Myös Michaelin ja hänen bodyguardin lämmin ystävyyssuhde on ihastuttavaa, katsottavaa ja miten vahvana se pysyi vuosia. Ja nämä kaksi näyttelijää vetääkin todella hyvin, eli Nia Long, joka näyttelee Michaelin äitiä Catherine Jacksonia, sekä sitten Cailin Durrell Jones, Michaelin henkivartija Billy Braytä. Molemmat vetää tosi hyviä roolisuorituksia. Mainita myös nuori Juliano Valdi, joka näyttelee Michael Jacksonia nuorena. Ja leffassa nähdään myös Miles Teller ja Mike Myers pienemmissä rooleissa. Varsinkin Miles Teller on tosi tärkeässä roolissa ja tekee hyvän pienen sivuroolin. Kaikki näyttelijät itse asiassa tekee kyllä todella hyvät roolit, joskin Michaelin veljet Jermaine, Tito, Jackie ja Marlon jää aika paljon taustalle ja he vaan on enemmän Michaelin veljiä, vaikka hirveästi kohtauksia sinänsä ei tässä ole muuta kuin sitten lavalla. Ja koodilla Leffahullu 15 saat nyt 15% alennusta Bad Record Storesta. Eli Bad Record Store on tämmöinen verkkokauppa, josta voi käydä ostamassa itselleen fyysistä mediaa. Eli tykkäät sitten elokuvista ja sarjoista tai vaikka CD-levystä, vinyyleistä tai C-kaseteista, niin Bad Record Store on sinulle juuri oiva paikka, josta voit ostaa nämä fyysisenä hyllyyn itsellesi. Sivustolta löytyy esimerkiksi kaikille leffadikkareille mielenkiintoisia julkaisuja. Sieltä löytyy leffoja esimerkiksi, mitä ei enää välttämättä muualta löydä, koska ne painokset on aikaa sitten myyty loppuun. Sieltä löytyy mukavasti pohjoismaalaisia julkaisuja tai Suomi-julkaisuja, eli sellaisia, mitkä moni varmasti haluaa hyllyynsä ja tykkää keräillä. Ja sieltä löytyy oivaan hintaan kaiken näköistä mukavaa leffaa ja löytyy 4K:na, löytyy Blu-rayna, löytyy DVDnä, ihan mistä sitten formaatista itse tykkäät. Ja kuten sanottua, myös jos dikkaat esimerkiksi musiikista, vinyyleistä, CD-levyistä, C-kaseteista, niin Bad Record Storesta sellaisia löytyy. Ja kun käytät koodia Leffahullu15, saat sen 15% alennusta. Ja kun vielä menet YouTuben puolelta, tuossa kuvauksissa alta näkyvän linkin kautta sinne Bad Record Storeen, niin sitten vielä meikäläinenkin hyötyy siitä jotain. Eli kannattaa ihmeessä käydä tuon linkin kautta, ja sitten kun käytät sellaisen koodin Leffahullu15, niin saat sen 15% alennusta. Eli mikä sen mukavampaa pikkualennus, kun käyt ostamassa itsellesi hyllyyn omaan leffakokoelmaan lisää täytettä. Eli kipin kapin katsomaan sinne, ja Bad Record Storesta on tulossa myös esittelyvideota, eli mitä kaikkea mukavaa sieltä sivustolta löytyy, joten pidä Leffahullu YouTube-kanavaa silmällä, niin lähiaikoina sinne varmasti sellainenkin ilmestyy. Nyt takaisin arvostelun pariin. Mä oon pitänyt Michael Jacksonin musiikista todella pitkään, sillä ne vaan on mahtavia. Hänellä on huikea lavakarisma ja ne showt oli häikäiseviä. Ja tämä leffa on juuri siihen makuun. Jos haluaa nähdä niitä ihania showta, ihastella sitä loistetta ja unohtaa kaikki ne ikävät Michael Jackson asiat, niin tämä on just leffa siihen makuun ja
tämä leffa ei myöskään käsittele niitä ikäviä asioita. Se käsittelee vaikeaa isäsuhdetta, sillä se just, että Michaelin isä oli manageri, määräili Michaelia ja saattoi sitten käyttää jopa pikkuisen vyötä antaakseen pojalleen piiskaa. Leffa käsittelee myös yhtä onnettomuutta, mikä tapahtui eräällä keikalla, ja se käsittelee myös Michaelin erityistä persoonaa, lapsenomaista käytöstä, persoonaa ja miten hän viihtyi eläimien kanssa ja piti satujen lukemisesta ja eli osin niiden maailmassa. Leffassa nähdään paljon surumielisyyttä ja haikeutta. Tarinassa taustoitetaan paljon Michaelin kokemaa ulkopuolisuuden tunnetta, mutta se on selvästi tekijöiden kunnianosoitus popin kuningasta kohtaan, eikä revittele negatiivisilla asioilla liikaa. Leffa olisi voinut näyttää lisää niitä Michael Jacksonin ongelmia, demoneita, tai sitä, että oliko hän vain väärin ymmärretty, ja näitä kaikkia ikäviä puolia ja syytöksiä. Mutta silti tämä leffa oikeasti iski meikäläisen tosi kovaa. Mä en tiedä, johtuuko se siitä, että on niinku iso fanitus, mitä itseltä löytyy, jotta nauttii tästä täysin rinnoin. Mun mielestä elokuva on myös hyvin rytmitetty. Tarina on toimiva. Michael Jacksonin biisejä kuullaan pisin elokuvaa myös taustalla. Ja tämä tekee sellaisen ihanan niin kuin kasarileffa-fiiliksen. Silloin varsinkin just kasarilla moni leffa käytti Michael Jacksonin biisejä. Ja tästä tuli jotenkin semmoinen fiilis. Vaikka tämä toki nähdäänkin eri vuosikymmenellä. Tässä on 60-luvut, 70- ja 80-luvulta. Ja tämä loppuu 80-luvun loppupuolelle. Tämä elokuva on myös visuaalisesti näyttävä. Siinä on todella hienoa puvustusta ja Michaelin tunnettuja luukkeja eri keikoilta onkin tuotu hienosti esille. Anton Fuqua, joka tunnetaan ehkä enemmän action-leffojen ohjaajana, näyttää hyvin, että hän taitaa myös tällaiset elämänkerralliset musiikki, aikakausi, draamat. Ja mulla vaan jäi semmonen hyvä fiilis heti tämän leffan katsottu. Ja kyllä, mä kuuntelin heti tämän jälkeen Michael Jacksonia ja varsinkin juuri niitä leffassa kuultuja biisejä. Tämä elokuva petaa myös jatkoa ja tekijät onkin vähän vihjanneet, että sellainen on mahdollisesti tulossa ja että varsinkin niitä ikäviä asioita jätettiin tästä leffasta leikkaamon lattialle ja niitä sitten mahdollisesti nähdään jatkossa, jos tämä siis menestyy. Tämä on vähän saanut negatiivisen vastaanoton, että voi olla, että käykö huonosti. Mutta mä itse siis pidin tosi paljon ja mä annan arvosanaksi tälle 9/10. Siis mä hetken mietin jopa 10, mutta sitten mä pikkusen tiputan ja annan sen 9/10. Eli kyllä mä tästä siis todella paljon tykkäsin. Ja mun mielestä niin kuin kaikki vaan toimi tosi hyvin. Laita kommentteja. Aiotko sä mennä katsomaan tämän leffan, tai oletko se jo nähnyt? Mitä mieltä? Miten näyttelijät suoriutu sun mielestä? Varsinkin Jafar Jackson, Colman Domingo, jene. Tai miten Michael Jacksonin musiikit sulle itselle toimi? Tykkäätkö sä tämän tyylisistä elokuvista, elämänkerta-elokuvista? Mitkä on sun suosikki elämänkerta-elokuvat? Mitkä on sun suosikki Michael Jackson biisit, jos sille linjalle lähdetään? Ja muista ottaa Leffa Hullu somekanavat haltuun ja ei muuta. Ensi kertaa.